Terve täältä Karjojalta ja me on Jomsa ja tänään aloitellaan sitten uutta hommaa, kun meillä tuo imuropaus nyt keskeytyi sen konerikon vuoksi. Niin ruvetaan tuosta aukomaan maita jotenkin noin tuonne Koivulle suuntaan. Katsotaan kuinka pitkälle mennään. Sitten lyö teräsrännit varmaan tuosta jotenkin tälleen. Ja lasketaan lisää maata tuonne. Joudutaan perinteisesti nyt mennä rännittää niin kauan kuin tuo meidän 100 miljoonaa vuotta vanha Frankensteinin pumppu pelaa, joka eilen saatiin herätettyä vielä henkiin jotenkin. Hommahan tietenkin lähti liikkeelle sillä, että otettiin näitä pintamaita tästä pois. Tässä tämmönen hieno systeemi, kun pääsee sivulta päin, niin pystyy tämmöisellä hakulla lohkomaan tuommoisia turvepalasia pois ja lapiomies voi nostaa ne sitten syrjään siitä. Ville ottaa vähän vettä tuossa ja kirkasta kokista. Ja tässä saatiin vähän auottua tätä maata jotakuinkin tuolta asti noin tuonne. Tuossa on joku melkein 1,5 metriä noin päin leveimmillä ja ohkaisimmilla vaan joku 30-40 senttiä. Ja tavoitteellista kaivetaan sitten tästä alas aina tuonne vesirajan asti. Ja kottikerralla pukattiin pinta, tai siis nuo isot turpet leitettiin tuonne. Peitettiin tuo kivikasa, joka syntyi viime viikolla. Nyt sekin on maisemoitu. Joo, siis kyllä kivikasa, mutta siinä oli vielä se toinen vanha joukko, niin mä uskon, että se merkittävästi maisemaa pilaa siinä. Ja tähän tuotiin nyt sitten jo tähän näitä turpeita alta, näitä humuksia. Näissähän on paljon biomassaa mukana noissa hiekoissa. Niin luultavasti aika äkkiä rupeaa tässä jo sitten heinä kasvamaan ja maisemoituu tämäkin pois. Sitten ruvetaan ränniä rakentaa tähän näin ja tähän lasketaan ihan tautinen kasa hiekkaan sitten. Niin paljon kuin oikeastaan tämä kuoppa vettä ja se on sitten aika lailla valmis tämä kohta, että siihen sitten ei enää mitään voi laittaa. Pikkuhiljaa rakennetaan ränniä tässä. Vaikea sanoa tuosta kaltavasta. Nyt meillä on alitehoinen pumppu niin tuohon rännin. Katsotaan miten pelaa homma. No niin, tämmönen pieni koirarenitys tehty. Tuo vanha pumppu, niin Frankensteinin pumppu vielä pelasi. Ränniä pikkusen reitty, onko tommonen rikkinen almandiini siellä oli, mutta ei juuri muuta mielenkiintoista. Toivo elää, että saadaan vielä työmaat jatkettua. Se toivo meinasi käydä kovin lyhyeksi, koska tuo vesi saa paikoin yltyy sen verran rajuksi, että se rupesi kastelemaan. Meitä oli pakko keskeyttää. Joo, tämmönen välitilanne päivitys alkaa. Puhelimista ja kamerasta akut loppuun, merkitä saattua generaattori käyntiin. Tai yritettiin saada jo vähän aikaisemmin, mutta sepä ei lähtenytkään. Kokeillaan nyt, että onko siinä polttoaine sitten lopussa. Tuolikin. Ei sano mitään. No joo. Ville sen jotenkin maagisesti vaan vetas käyntiin, kuka tietää mikä siinä oli. Kun startilla ei lähtenyt 2 yritykseen ja vähän nykimisen jälkeen, niin no nyt se käy. Mutta lähdetään tuonne alas montulle ja tuohon hyrisen. Tällä pikkusen tihkuttaa vettä ja toivotaan päästä, tuo kenu ei nyt siihen räjähä, mutta ei voi mitään. Siinähän sitten sadepäivän jatkoksi ruvettiin kuitenkin rännittelemään vielä ihan hyvin. Ja siinä on tämmönen 2 hengen työmaa, tai siis 3 hengen työmaa nyt, missä 2 lapioi ja 1 oli apinoimassa ja sitten siinä vähän vaiheltiin vuoroa pikkusen. Rännityksen yhteydessä syntyy paljon tämmöistä kivijätettä, joka ei sovi tuosta rännistä läpi. Se yleensä paiskotaan montun viereen jonnekin läjään. Meillä ei ole semmoisen paikkaa, mihin se voidaan sitten lopulta peitellä, että ei jäisi valtavaa kivikasaan. Näiden kivien pesusta on kullankaivajien keskuudessa vähän eriäviä mielipiteitä siitä, että kannattaako ne pessä kuinka huolella. Me on kyllä lyönyt vaan läpi kaikki, mikä vain rännistä menee läpi ja lopun vaan heittänyt menemään.
Tässä vaiheessa kameran mikrofoni oli kuitenkin sen verran kastunut jo tuossa vesisateessa ja tuolla Montun vesilammikoissa, että eihän se enää mitään nauhoittanut. Saatiin kuitenkin ihan hyvän kokoinen kraateri aikaa ja tulostakin sieltä alkoi tulla sitten onneksi. Tämä salli oli kuitenkin ihan hyvä siihen huomioon, että me kuitenkin renteltiin aika lailla semmoisia pintamaita ja ei hirveän syvällä oltu vieläkään. Mutta annetaanhan minun itteni puhua vielä viimeiset sanat. Mutta joo, niitä peukkuja saa laittaa, me tilata tänään.